Tässä minulla on vieressäni Liisa Mäkijärvi, joka on Suomen metsäsäätiön toiminnanjohtaja ja iloitsee varmaan tänä juhlapäivänä, niin kuin kaikki muutkin vieraat, tästä tunnelmasta. Suomen metsäsäätiö on täyttänyt tänään 20 vuotta, tai tänään vietetään tämän säätiön juhlapäivää täällä Mäntässä. Minkälaisia tunnelmia metsäsäätiössä, kun tätä paikkaa valittiin, niin miksi päädyitte Mänttään? Meillä oli metsäsäätiössä ihan selkeää, että jos tätä 20-vuotisjuhlaa juhlistetaan ihan juhlamuodossa, niin me halutaan tarjota metsäsäätiön toiminnan mahdollistajille elämyksiä, joka tarkoitti sitä, että me lähdetään pois Helsingistä. Me haluttiin tulla Mänttään, koska täällä voidaan tarjota sekä taideelämys, mahdollisuus tutustua tämän hetken tällaiseen huippupuuarkkitehtuurin helmeen ja samalla myöskin sitten viettää ilta historiallisella Mäntän klubilla. Et tavallaan kaikki elementit on tässä kohdallaan siihen nähden. Ja oikeastaan jos katsoo karttaa, niin mistä meidän vieraat tulee eri puolilta Suomea, niin tämähän on aika keskellä. Aivan niin. Kerropa vielä, keitä täällä nyt meillä on vieraanamme? Meillä on vieraana valtaosa, 2/3 niitä, jotka mahdollistaa metsäsäätiön, eli niitä, jotka keräävät varoja tuolla puukaupan yhteydessä kentän toimihenkilöitä, yhtiöistä, metsänhoitoyhdistysten toimihenkilöitä, jotka tekevät tätä työtä. Meillä on metsänomistajia, jotka tekevät tämän lahjoituksen. Ja sitten meillä on myöskin tietysti projektien toteuttajia, koska säätiö on apurahasäätiö ja että apurahoilla tehdään hyvää. Niin se on se meidän toiminnan niin kuin ehdoton edellytys ja sen vuoksi myöskin heitä on tällä paljon juhlimassa meidän kanssa. Aivan niin. Voitko kertoa ihan vaikkapa muutamista metsäsäätiöaktiviteeteista, että kuulijat voisivat ehkä muistella ja sillä tavalla palauttaa mieleen, mitä metsäsäätiö tekee? Metsäsäätiö on koko metsäelinkeinon hyväksyttävyyden puolesta puhuja, puun ja puupohjaisen tuotteiden käytön puolesta puhuja. Ja tätä työtä tehdään esimerkiksi tämän elinkeinon hyväksyttävyyttä, ymmärrystä siitä, että mitä tämä metsätalous, koko metsäelinkeino on, niin sitä tehdään sekä koululaisten että nuorten keskuudessa, koulutyöopettajien kanssa, koululaisten metsäretket, metsävisa, erilaiset tapahtumat, 4H:n metsätoiminta ja niin edelleen, niin ne vuosittain semmoisen 70 000 koululaista kuljettaa tutustumaan metsään ja metsätalouteen vuosittain. Samoin päättäjät ja metsäakatemiat, päättäjät ja vaikuttajat tarvitsevat samanlaista tietoa. Se on vaan vähän eri malliin paketoitu kuin koululaisten metsätieto, mutta ihan samaan tietoon. Ja kyllä puurakentamisen nousun tukeminen, niin se on ollut hyvin tärkeä ja iso asia viimeiset 10 vuotta metsäsäätiön toiminnassa. Aivan niin. Hienoa, että meillä on täällä myöskin Mäntässä tämmöinen esimerkki puurakentamisesta, josta mainitsitkin. Jos oikein muistan, sä olet Oriveleltä, eli kuuluvuusalueelta. Sä tunnet Pohjois-Hämeen metsät varmaan hyvin. Tunnen jo Pirkanmaan kokonaisuudessaan sen metsät ja maisemat ja kumpuilevat pellot on mun sielun maisemani, että tunnen olevani täällä kotonani. Hyvä, ja varmasti opiskeluaikana taisit tulla Juupajoellakin viettää joitakin viikkoja. Kaikki me metsänhoitajat ollaan Helsingistä valmistuneet, ollaan tietysti vietetty Hyytiälässä kuukausia siihen aikaan, mutta mä olen saanut ilon tehdä metsähallituksella tässä Korkeakosken hoitoalueessa, joka käsittää Orivettä ja Juupajokea, Längelmänvettä ja niin edelleen, niin monta kesää erilaisia töitä harjoitteluina monta vuotta ennen opiskelujen alkamista. Kiitos Liisa ja hyvää juhlapäivää.